Morjesta vain kaikille, kaikkien suosikki Pro Gamer Dude, Mikko Mies täällä. Jatketaan Horns of Fear. Käsittääkseni viimeinen juttu, mitä me ei vielä olla tehty, on, että me mentäis tonne pihalle. Meillä on nyt avain sinne, jos mä oikein muistan. Katsotaan sitä aikaa, kun mä pelasin viimeksi. Joo. Tämä avaa varmaan tämän, minkä mä olettaisin olevan takaovi. Jokseenkin se on takaoveksi aika överin näköinen, mutta ehkä tää silti toimii siihen. Älkää täriskö saakelin patsaat sinne. En tiedä, huomasitteko te tota, mutta ne niinku liikkuu tolleen oudosti, koska ikivanha peli. There's a crazy guy lurking around. Things are heating up for once and I'm not going to throw in the towel. Okei, no sentään täällä ei oo nytte niin vitun pimeä, että täällä peräti siis näkee olla. Ah, something's missing. Tämä varmaan haluaa nämä. Näin. Tätä ei varmaan voi käyttää siihen. Okei. Meillä on kaksi juttua laitettu siihen. Tässä on tää koirankoppi. Ja koirahan on kateissa. Se kertoo se tyttö meille, että koira puuttuu, se on kadonnut. Ja mä nyt toivon, että tää mikrofoni on jatkuvasti mun tiellä tässä, mutta... Locked, of course. But of course. Me ei enempää voida tehdä täällä siis, näen mä ehkä. Meidän pitäis vaan jostakin järkätä siis kaksi tämmöstä tablettijuttua vielä lisää. Laittaa ne tähän. Ehkä toi portti aukeaa silloin. Ja mä en voi liikkua tänne. Tää päähenkilö selvästikin kunnioittaa sen verran tätä sen jäbän pihatöitä, että se ei mene astelemaan nurmikon päälle ilman lupia. Okei, no. Se meinaa sitä, että meidän pitäisi ratkaista joku pulma, mikä meillä on täällä. Onks meillä mitään esineitä vielä, mitä käyttää? Hetkinen. Meillä on toi paperijuttu, mikä näyttää tot suuntaa. Ja meillä on tämä tässä. Jos mä käytän tätä tähän, en voi. Niin kato, jos olisi saanut jonkun selvyyden näille karkoilijan asennoille. Ootas, sanooks tää pääkallo asiasta mitä? To be or not to be. Tu säikähtää tai ei säikähtää. No silmälläs tätä nyt vähän tarkemmin. Eli niinku 6 ja sitten meillä on 6 näitä kirjaimia. Teitä muuten varmaan näe mun kursoria tälläkään hetkellä taas. Mä en oo laittanut sitä päälle tuo bändikämistä sen takia, koska sit mä pelkään, että se näkyy niinku koko ajan. Eli meidän pitäisi keksiä nämä värikoodit jostakin. Itse asiassa, katsotaas. Nimittäin silloin aikaisemmin me luettiin se hetkinen, mikä tää on? Tuossa vasemmalla on tommonen outo palkki. Anyway. Me silloin aikaisemmin luettiin siellä sen tytön huoneessa se joku runo, missä kapteeni oli merkattu punaisella, kala oli merkattu punaisella, pullot oli sininen tai violetti ja sitten ankkuri oli punainen. Mutta nää nyt ei selvästikään täsmää, koska värit on niinku sininen, vihreä, punainen, oranssi, vai onko toi keltainen? Keltainen taitaa mieluummin olla. Ei me tiedetä mitä tehdä tässä vielä. Mulla on harmaita helvetin aavistusta. No, ehkä se ratkeaa sitten joskus, ehkä se mysteeri joskus selviää. Koska niinku tää nyt selvästikin, meidän pitää vaan joku juttu löytää, millä me pystytään tulkkaamaan tota kyseistä lappua. Kelloon on koskettu, siellä pellehuoneessa on hommat tehty. Sanookos tää koiran kulho mitään? I tasted this dog food once when I was a kid. Lalalala. Toi oli piirtänyt vaan kuumottavan kuvan sitä caretakerista. Tässä me nähtiin hallu kerran. Tosin tämäkin on vähän mysteeri vielä. Pystyykö tätä käyttää? Ei. Tällä hetkellä meidän ainoa vinkki on, että me löydettäis paikka, missä käyttää tota lappuhärdelliä. Me saatiin se tuolta vasemmasta huoneesta, mutta oisko mahdollista, että sitä voi käyttää sitten täällä johonkin? Tosin mä vähän epäilen. Me täältäkin ainoa, mitä me ollaan täältä saatu, on noi patterit tästä. It's all handheld radio. Maalaus, mistä pidän. Eli tää menee tämmöseen perus point and click touhuun nyt, että meidän pitää hinkata tota paperia jokaiseen paikkaa tässä kartanossa ennen, kunnes se sitten lopulta toimii. Tosin, jos ei se free roam täällä se caretakeri ollenkaan, niin mehän ollaan silloin aika selvillä vesillä.
Olisikohan se ratkaisu kenties sitten täällä alkupuolella? Okei, koira löytyy. Siellä se koira menee. Joo. Aha, siellä. Vittu. Ne oikeesti uudelleen käytti tot screameria. Olihan se eri otus tällä kertaa, mutta silti. Haistakoot helvetti. Okei, pöytä edelleen sama loru kuin ennen. Entäs tää kellari? Me ollaan käyty täällä aikoihin. Se jätkä vaan nukkuu täällä. Ylös. Okei. Onks täällä jotain, mitä mä en oo vielä tehnyt? Me löydettiin se puinen lehmä täältä, mutta eipä täällä muuta ollut. Ei myöskään mitään, mihin käyttää sitä paperia. Älä huua mitään, okei. Nuku nyt vaan ihan kaikessa rauhassa, että ala mörisemään siinä. Tuokaa mun bingo-nauhoite. Silloin joku lempinauhoite. Se on niinku nauhoitettu video, missä jotkut pelaa bingoa vuonna 1974. Ja se vaan kattoo sitä, se ei suostu kattomaan mitään muuta. Nothing unusual here. Ja sieltä ei pääse minnekään. Huolestuttavaa. Jotakin mä missaan nytte. Onks tähän kirjaa tullut mistään syystä uusia merkintöjä? Ei. Kaikki on samaa. Mä vihaan tätä käytävää. Noin maalaukset on semi-häijyjä, kun joku kusi niitten päälle ja käänsi ne ylös alasi. Tuleeks lisää haukkuja? Ei. Johonkin mun pitää nyt käyttää tota saakelin lippulappusta. Miks tää pöytä jotenkin epäilyttävä tässä? Ei pysty. Sanoiko tää Henry Fuse? Hetkinen. Nyt mä tiedän minne toi menee. Joo. Hitto, enpäs lukenut noita tekstejä siitä. Nyt mä tiedän tasan tarkkaan minne tää menee. Tää menee tänne ylös. Miksi sä vieläkin naurat? Kusipää, saatana. Volyymi niin saakelin kovalla, niin mä säikäin. Se menee tähän. Tämähän on Fuseli. Juttu, Macbeth, jotain. Jim must correctly place the plastic sheet over the painting. Okei, eli tämä. Katsotaas. Elikkä jokaisen pisteen pitää osua tiettyyn kohtaan, eikö vaan? Ei toi. Ehkä se on... Hetkinen. Noitten osoittavien tyyppien sormien välissä on tommoset kulmat. Ei näin? Hold the fucking phone. Tätä nyt varmaan pyöritellään tässä hetki, mutta... Tossa! Joo. Eli toi sininen juttu on joku tärkeä? Sininen pallero kysymysmerkki. Okei, tapahtuuko nyt jotain? Toi tossa. Sininen pallo. Vai onko... Hetkinen. Vai tarkoittaako se, että 4D... on joku ratkaisu. Sininen, 4D, ja katsotaan se gargoilin asento sen perusteella. Okei, 4D sininen. Joo, mäkin on ihan helvetin iloinen siitä, että me nyt ratkaistiin taas jotain. Voitko lopettaa? Kiitos. Asshole. No niin, 4D. Katsotaan tästä, me voidaan varmaan funtsia tästä, elikkä... YKKNE. Joo, elikkä karkoili kattois niinku vasemmalle. Okei. Aha. Katotaas. Eli karkoili kattoo vasemmalle, sininen ja sitten D 4. Yes. Oh, sieltä löytyy tabletti. Mahtava.
Ja sit piipahetaan pihalla taas. Näkyisikö sitä koiraa siellä tällä kertaa? Toivottavasti ei, koska se varmaan tulee ja syö. Woof woof. Something's missing. Oh my god. Ole hyvä. Okei, muuten voiko näitä ottaa, että ei voi ottaa takaisin enää, jotenka mun ei tarvitse siis käyttää noita tollasia mihinkään putselien tuolla sisällä. No, nyt voitais seivata. Meiltä puuttuu jotain, koska se outo mustekala putsle, niin me ei olla voitu tehdä sille vielä mitään, ellei jostain syystä toi meidän perhepotretti auta siihen, missä on kuva tosta nämä. Että jostain syystä vaan niinku, hei, mä ujutan tän sinne. Vaikka toho. Alright, alright, alright. What the fuck? No sanois muuta. Onko täällä kukassa mitään? Ei. Okei. Voinko mä ottaa tosta pöydältä mitään mukaan? Mä voin kävellä sipsien yli kyllä. Vandaali. Tää on vaan toi spooky kuva ja koira on tolleen äl! Poor creature. Kohta sen pää kääntyy kattomaan. Niin mitä? Oliks sulla asiaa, hä? Ääpäräpäpäpäpä. Screameria odotellessa. No niin. The puppet there looks grim. Se slot in the middle. No mitäs siihen nyt pitäis laittaa? Tämä? Ei, se vaan zoomaa, ei se tee mitään muuta. Memories, mä sain achievementin siitä. Tapahtuu, kunhan tolle kuvalle jotain, kun sitä tarpeeksi kauan kattoo. Vetää semmosen kunnon Silent Hill twistin siihen. Tyttö pieni, voisitko auttaa minua? Ai, sille ei voi edes jutella. Hei, mulla on hevonen! Hei, huolla kalojas. Captain, hold this pack with exotic fish and bottles of rum. We should weigh anchor before this sea monster pulls us into the deep. Mutta mitä se tarkoittaa? Mitä me ratkaistaan tolla? Mä missaan jotakin selvää nyt josta, mut varmaan puuttuu joku esine. Nää taulut ei tee mitään. I can make much out in this dim light. Ja mä en voi onkii tuolta mitään. Tosi tossa on tommonen kuva, mikä näyttää niinku, hei, kalamies! Ei sitten. Mitähän helkkaria mun pitäisi oikein tehdä? Tää nyt oikeesti askarruttaa. Siis, I see a slot. Niinku, okei, se on hyvä juttu, se on tosi hienoa, mutta... Someone control the movements of a test subject. Joo, okei. Mitä mun pitäis tehdä? Ei nyt. Se ratkaisu on varmasti jossain täällä. Mä vaan en oo nyt älynnyt sitä tai jotain. Tänne vasemmalle ei voi mennä. Onko täällä jotain esinettä, mitä mä en oo nähnyt vielä? To be or not to be. Siis tääkin putselio taitaa olla nyt jo valmis. Niinku ei tässä oo muuta mitä tehdä. Ja täällä vaan roikkuu joku takki. There's a shell casing in one of the pockets of the jacket. Nothing useful. Se shell casing ei oo mitenkään hyödyllinen. Eikö tosiaan voi mitään tehdä täällä? A doghouse, although I'm not sure since there's no dog around. Pisteet sille, kuka tietää mistä toi oli. Saa 10 pistettä, mut ei papukajamerkkiä. Niitä ei anneta kelle vaan. Tää on nyt vähän confusing. Pitäisikö mun mennä takaisin sinne pelle käytävän sinne ihme vauvan pääputselen luokse, jos siellä olisi jotain? Tästä tulee muuten helvetin lyhyt osa, kun mä en perkele tiedä mitä tehdä.
kellossa mitään hyödyllistä? Ei. Waha! XD! There was a token in the balloon that popped. Ah! Okei, okay, kiitti Pelle. Hitto, toi on kyllä aika bro itseasiassa. Se pitää kovaa ääntä, mutta on se aika bro. Me saatiin tokeni siitä. I can't use that here. Mä justiinsa näin mun sivusilmä, mä niinku näin silmän tai näkökentän tuon rajamailla justiinsa, että joku liikkuu, mutta se olikin vaan varjo. Ai että. Tässä vaiheessa on hyvä, että nämä demonit valuu tänne mun kämppään kanssa. No niin, se screameri on jo koettu vai mitä? Sitä ei tarvi alkaa katsoa uudestaan. Yes, no niin. No mitäs tämä sitten tekee? No, hei, okei. Okay. Tähän, joo. Katsotaas. Eli. Kapteeni on punainen. Oh, mitä? What the fuck? Siis, jos mä en voi... Häh? Okei, no katsotaas. Kapteeni on... Ja mä oon merkannut ne tähän siinä järjestyksessä, kun ne sanottiin. Joten ensimmäisenä olisi kapteeni, joten... Ensin toi, ja kapteeni olisi punainen. Ja seuraavaksi meillä olisi sitten kala. Ja se on punainen. Sitten meillä olisi pullo, joka se siinä onkin jo. Ja se on sininen kautta violetti. Ja sitten meillä viimeiseksi tulee ankkuri, mikä on taas punainen. Noin. Mitään ei käynyt. Aha. Ei kun hitto, nythän mä sen älysin. Mun pitää nää lonkeroitten kautta mätsätä. Se ei ainoastaan niinku ylärivi ja alarivi. Elikkä otetaan takaisin. Noin. Kala. Sitten se pullo tohon. Ja edelleen se ankkuri tänne. Ei, nyt katsotaas. Elikkä ankkuri on punainen, niin mun pitää etsiä SS. Se on SS-lonkero, se SS-lonkero on punainen tällä hetkellä. Okei. Okay. Pullo on meillä... Pullo pitäisi olla sininen. Tai violetti, kumpi se nyt on. Se on XXX. Okei, tuolla, elikkä toi vaihtaa siniseen. Ja sitten tuolla vaihtaa vaan punaiseen, ja se on siinä. Find Poseidon. Poseidon. Elikkä mä en edes saanut tästä mitään, mun pitää vaan... Me saatiin uusi objektiive, löytää Poseidon. Missä vitussa se on? Etsi Poseidon. Onks se tossa? Hei, sehän on tossa. Tai joka kerta mä vähän otan riskillä, kun mä juon tot kahvia. Kun ei koskaan tiedä, milloin se kusipää hyppää esiin. Sinä. The Myth of Poseidon. Tablet, Taurus. No niin. Hyvä, saatiin viimeinen tabletti. Nytkö joku juoksee meidän perään sitten, koska meillä on kaikki tabletit? Padaping, padapum. Ulkona murahtelee iso moottori. Hörr. Itse asiassa mä haluan seivata aika. Mä tykkään tässä, miten tää jätkä kävelee. Se on niinku maailman määrätietoisin mies. Se on se, minuahan muuten ei kukaan pysäytä. Minä kävelen saatana minne minä haluan ja sillä vauhdilla kun minä haluan. Ja jos joku tulee minun tielle, niin hän väistää tai minä kävelen sen yli. Terveisin mies. Perkele. Badabing, badabum. Mä tässä nyt yritän kanssa niinku vaan puhua ja pitää ääntä ihan vaan sen takia, että ei ole liian hiljaista ja sit mua alkaa pelottamaan. Mä stressaan ihan hulluna tällä hetkellä. Dudiin! Meillä on siihen se viimeinen tabu. Ole hyvä. Noin, ja nyt varmaan tää sitten on auki. Oi paska. This must be Ariane's dog Nibble. He's stuck in a trap but he's still moving. Voidaanko me auttaa sitten? Koi koira parka. He can't be se. Voi ei, se on ihan lävistynyt. Kai meidän pitää. No mä lopetan sen mieluummin. Ei oo oikein tollanen. No nyt me ollaan täällä metässä ja tää on sen caretakerin aluetta. Oi helvetti. Oo, okei, ne tekee sen tolleen.
Okei, tässä voi seivata. No, loistava. Okei, nyt itse asiassa pitää muuten muistaa, toi 2 tuntia 33 minuuttia on se kohta, missä jos mä haluunkin olla tappamatta tätä koiraa jostain syystä, niin se on tossa vaiheessa. Pitää yrittää muistaa toi, etten tallenna yli. 2 tuntia 33. Mä itse asiassa merkkaan sen tänne mun muistiinpanoihin nääs. Katsotaas. 2:33. Noin, nyt mä muistan, että se on se. Ja nyt te sitten se seuraavalla kerralla varmaan vaan vahingossa seivaan sen päälle. Mikäs tämä on? Se on creepy. Niin on. Useat asiat tässä pelissä on. What do we got, Johnny? Oi vittu, lisää metsää. Loistava. Kohta joku räjähtää taas kasvoille täältä. Mitä helkkaria? Aranta? Okei. Okay. There's something buried here. I need a tool to dig it up. No mikä ettei. Ainakaan vielä täällä metässä mikään ei ole zoomaantunut mihinkään, mikä on ihan jees, mutta tää musiikki on enemmän kuin häiritsevä. Tää niinku saa mun ihon kääriytymään rullalle suorastaan. Onks tää tällainen, että jos sä meet tätä tarpeeksi oikealle, niin sä vaan tuut uudestaan samasta paikasta? Joku täytyy puitten takana muuten juoksee joku. En varmana ota kahvia tällä hetkellä. Ahaa, no tämähän on... Voi helvetti, pitäis mulla piirtää karttaa itselleni. Ei sekään huono idea tietenkään ole. Katsotaas. Okei, okay, jos meillä on crossroadi. Joo, missä meillä on mökki. Mä piirrän tähän tällaiset, niinku, mitkä merkkaa niitä loading zoneja. Koira oli tossa. Save tossa. Ranta on tuolla. Ja tosta me, kun me mentiin tonne, meillä oli load zone, meillä oli tyhjää tilaa. Ja nyt me ollaan tässä kohtaa. Se menee ylös ja se menee alas. Tuolla siellä vasemmalla me ei käytykään vielä. Mä nyt otan ton kahvin. Tällä hetkellä kukaan ei yritä syödä mua, joten... Kahvista kunnon huikka. Kaukosäätimet helvettiin ja... Kartta tohon, mä voin sitä piirtää tossa sitten samalla. Ah, tää scrollaa alas. Okei. Mielenkiintoista. Mä nyt piirrän tätä karttaa tässä samalla, niin bear with me here. Okei, tää leventyy. Vähän weird, mutta... Tai no, ei levenny, se tekee tommosen koukun. Outoa. Ja siellä meillä tulee loading zone sitten. Okei. Täällä meillä on puussa viesti. Aha, okei, okay, okei, okay, otetaas tästä taas vähän ylös. Mikäs meillä on? Meillä on torvi, meillä on para, elikkä meillä on ympyrä, jossa on torvi. Hienoa. Meillä on kolmio, missä on... Toi näyttäisi olevan... Sanotaanko tämä nyt symbaaliksi vai mikä toi on? Siis se näyttää kyllä itse asiassa kattilan kannelta tällä hetkellä, mutta toi se on niinku lautanen. Ja siihen kun lyödään, niin kuuluu se pshhh. Noin. Sitten meillä on huilu. Osaanko mä piirtää huilun silleen, että mä ymmärrän myöhemmin, mikä se on? Pistetään tommosia kivoja nuotteja tohon, niin... Ja sit meillä ei ole muotoa, mutta meillä on kitara yhtä kuin kaksi. Pada! Joo, makes perfect sense. Toivottavasti tekin otatte merkintöjä. Mä nyt aloitin piirtää huonoa kohtaa sivuun tuota saakelin karttaa, mutta... Tästä tuli itseasiassa kiva fiilis, kun pääsee käyttämään tollaista. Että kun pääsee niinku ihan... Ah, tää on umpikuja! Loistavaa! Hyvä! Mä tykkään sen takia, koska nyt me tiedetään nyt, mitä yhdessä suunnassa on, ja se ei johdata meitä pidemmälle harhaa. Mutta toi näyttäisi olevan nyt yksi meidän seuraavista major puzzleista. Mitä? Miksi? Onko
onks tää nyt joku mekaniikka? Jos toi kuuluu, niin jahataaks meitä? Se oli verta hyytävää. Mä en huutanut, mä halusin kyllä huutaa. Okei, mä haluan vaan kartoittaa tän alueen vielä. Ja varmaan sen jälkeen meidän sessio päättyy siihen. Vitu lintu! Okei, teettekö mitä? Mä annan sen niinku, vaikka niinku jumpscaret on niinku huono juttu, kukaan ei tykkää niistä, mutta mä annan tälle pelille pistet, että tää on tehnyt niitä aika luovasti. Toi korppi oli hyvä. Mä olisin oikeesti odottanut, että mieluummin tuot puun takaa hyppää joku tai vastaavaa. Se olisi ollut se geneerinen tapa hoitaa se. Holy fuck, mitä? Okei. En puhu sulle vielä. Mä käyn eka lyömässä save. Me puhutaan sulle vielä, että mä saan ton kartoituksen tavallaan loppuun. Ja sen jälkeen mä puhun sulle ja katsotaan sitten mitä käy. Se ei näyttänyt olevan ehkä kiinni, tai jos oli, niin se on vaan sidottu ranteista sillä. No se ei vaan vaikka tonne tällä kertaa. Okei, no niin. Mut joo, no se kartoitushan ei mene loppuun, koska me ei menty siellä oikealla sinne ihan ylös asti, kun siellä tuli se pelottava ääni. Mutta mä luulen, että se pelottava ääni merkkaa jotain, että se niinku alkaa, että silloin sä voit kohdata sen caretakerin tai jotain. Ei se olisi sidottu. Se vaan hengaa täällä. Mikäs mies? Sä näytät joltain discount, kuka tää nyt on, Morgan Freemanilta, millä on paksu parta. Hello, I'm Jin Sondrimore, a journalist. Shh, did you see it? What you talking about? That little bastard of a squirrel. He's driving me up a tree. Squirrel meat has a more distinct flavor than rabbit or chicken. It's a real treat. Forgive me, I forgot my manners. I'm Mr. Daedalus. Pleased to meet you, Jim Morrison. I'm Sondrimore, Jim Sondrimore. Siis tämä on Daedalus. Okei. Koska mä vähän menin sekaisin, että kuka on caretaker ja kuka sitten on tää Daedalus. Elikkä tää Daedalus on näitten siis metsäjäbä, mutta tää caretaker on sitten tyli puutarhuri. Mutta ainakaan tää ei vielä yritä syödä meidän naamaa, joten me voidaan vielä jutella tälle. No kerroppahan näistä ansoista mulle. You don't think maybe you've set too many traps? Somebody could get hurt or Arian's dog could get caught in one of them. Don't tell me the dog. Oh, poor thing. We shouldn't tell Arian what really happened. Whatever you do, stay on the trails. Okay. The forest is crawling with all manner of beasts. I don't think anyone will mind if I harvest a few to prepare delicious meals for myself. Anyway, I carve wooden figurines representing the animals I kill. It's a way of giving them thanks. You also carved a wooden cow for Arian. That's right, we had a cow a few years ago, and Arian loved it so. It was an accident, I swear. Okei, joo, mä vaan halusin vaan varmistaa. Joo, joo, no niin, tiedän. Lehmä lihoiksi, voi ei. Mekanismi. What's the story behind all those mechanisms in the mansion? The Gordons are quite fond of puzzles in all forms. Being creative, I thought to provide a number of puzzles from them to solve. Still, it's a little inconvenient having to find several tablets just to go into the forest. There's a special key that allows you to unlock each puzzle if you're in a hurry. Hmm. Tell me about your employers. They give me plenty of leeway on most things, the mechanisms, the traps. Have you noticed anything odd about them? I suppose you want the juicy details. Well, get this. Diane keeps lovers. She takes them on nighttime strolls through the woods ending up in the old cabin east of here. Considering the screams I sometimes hear, it wouldn't surprise me if they were into sadomasochism. Okay, east of here. North-south-east. Oh my fucking god. Hetki. Lopettelen tämän mun kartan täällä. Daida on tuolla. Se varmaan on se mökki. Justiinsa totani, siellä missä kuultiin se ääni ja oltais voitu mennä ylöspäin. Se on varmaan siellä. Okei, mä sain lapion. Se on ok, että mä otan tän lapion. Dead rodents. Sä vaan syöt rottia täällä, niinkö? Okei, no Daidalla, sä vaikutat itse asiassa ihan järjen mieheltä. Niinku minus toi tommonen pahaenteinen punainen niinku murhamökki, mikä sulla takan on. Nyt me mennään seivaamaan ja me lopetellaan siihen. Nopeasti meni taas puoli tuntia.
Ne puolen tunnin pyrähdykset tuntuu semmoiselta järkevältä ja terapeuttiselta tavalta pelata tätä peliä. Okei, ja oli, joo, tää kartta tulee olemaan varmasti kovin hyödyllinen. Tosin ei tää mitenkään hirveen monimutkainen loppujen lopuksi olekaan. Okei, siinä oli taas yksi setti. Horns of Fearia. Tää on tosi mielenkiintoinen, ja edelleenkin mä en käsitä tätä läpipeluna, vaan sitä, että mä pelaan tätä silloin, kun mua huvittaa, niin ne on tavallaan NS one-shotteja kaikki, mutta tämähän oli käytännössä kolmas osa. Anyway, tää sessio oli onneksi pikkasen kevyempi. Ei ainakaan meinattu kuolla vielä ehkä, en tiedä mitä se huuto sitten meinas, mutta nähdään sitten ensi videoiden parissa, mitä ne ikinä onkaan. Kiitos ja morjes!